Ja tää Seppo on meinaa sen verran homo, että sopisi sullekin takalistoon. Niin kuin Edvartti, peliterapeutti. Pyytyllyt on remontoitu ihan viimeisen päälle, joten ostkaa tämä. Se. Et voi olla tosissaan. Täältä. Entäs putket? Meiknis. Se on ruma. Ja hei, siitä ei tule sun sperma, vaikka kuinka yrittää. Paraskin puhumaan. Jaa, mutta tässähän meillä on se. 5 eurolla. Se on sun. Ei tosiaan. Jos ei sitten joku äly... Sinä turpa kiinni nyt! 5 eurolla. Lähtee se. Niin, tehän voitte testata sen tuolla toiletissa itse. Ja katsokaapa samalla kaakeleita. Pinnat on ehjät ja saumat ne on ruoassa. Munhan tämä toiletti on. Ole hyvä ja poistu. Voi saakeli tätä elämää! Asiahan on sitten sille selvä. Saakeli! Nyt Tapahtuu hirveitä! Tämä vaikuttaa kyllä aika hyvältä. No ei kai. se. 5 eurolla. Perhana! Mikäs häppeninki se täällä on? Kun ovet on Sepposen selällä ja väkeä lappaa kuin hollituvassa. Täällä on se. Esittely. 5 eurolla. Ilmanen orja. Ismo, lopeta!